Rootozone Suomi-pilvi on täysin kotimainen, Suomessa tuotettu pilvipalvelu. Tallennamme yrityksessä tärkeimmät tiedot kuten asiakkuuden hallinnan, sähköpostit, kalenterit sekä sähköiset asiakirjat Suomessa sijaitseviin korkean käytettävyyden konesaleihimme. Myös yrityksesi web-sivut sekä intra- ja extranet-ratkaisut voidaan siirtää palveluumme. Rootozone Suomi-pilvi koostuu helppokäyttöisistä standardeista työkaluista, kuten Microsoft Exchange-työryhmäohjelmisto, Link-viestintäratkaisut, Dynamics CRM-asiakkuuden hallinta sekä SharePoint-dokumenttien hallinta. Palvelumme on hinnoiteltu käyttäjäkohtaisesti, alkaen 2 € käyttäjäkuukaudessa. Kapasiteetti kasvaa tarpeesi mukaan. Maksat vain käytöstä, et laitteista tai ylikapasiteetista. Saat halutessasi myös täysin oman palvelimen konesalistamme. Katso Suomi-pilven lisätiedot osoitteesta rootzos.fi. Vastaamme mielellämme myös kysymyksisi puhelimitse 0207 545 400 sekä sähköpostilla osoitteessa info@rootzos.fi. Kiitos.